Tehdäänpä nopea demo siitä, miten paneeliin kutsutaan porukkaa sisään. Homma lähtee tuota hallinnoinnista ja sieltä otetaan käyttäjäosastolta kutsuliita käyttäjiä. Jos yksitellen poimitaan, joskus se riittää, kun on pieni paneeli, niin sitten vaan kirjoitetaan tuonne vasempaan yläkulmaan aivan käsivaraisesti sähköposti. Kun se on tullut täyteen, niin sitten klikataan se tuonne kutsuttavat käyttäjät kohtaan. Ja yksi kerrallaan. Jos taas on isompi joukko kyseessä, niin sitten kannattaa tehdä tuonne CSV-tiedosto, eli kommaseparettit, value-tiedosto, missä ei ole mitään merkintöjä, vaan on täältä meriklusteripuolelta taulukkoa käytettävissä, jossa on silloin eri ryhmiä, jotka ovat lähes niin kuin tarvittavassa muodossa. Pientä editointia kuitenkin tarvitaan. Mä teen nyt tuolle ydinryhmälle tai toimijaryhmälle tämmöisen editoinnin yhdellä sarakkeella. Ensimmäisessä sarakkeessa etunimet, toisessa sukunimet, kolmannessa sähköpostiosoitteet. Sitten kannattaa tehdä vielä tämmöinen etsikorvatoiminto, että jos siellä on äätä, niin vaihdetaan ne aaksi. Ja jos on öötä, niin vaihdetaan ne ooksi. Sama oikeastaan myöskin ruotsalaiselle koolle kannattaa tehdä. Otetaan nyt sekin vielä, koska tämä on sekin aaksi, koska ruotsinkielisiä nimiäkin meillä paljon esiintyy. Varsinkin meriklusteriyhteydessä voisi kuvitella. No, ne on siivottu. Tämä on siis sen takia, että tämä ei, nämä äkkösmerkit ei tule läpi tällaisessa asetelmassa. No nyt se on tehty. Tästä on ajettu, kun tämä on nyt täällä Google-taulukossa, niin mä oon ajalla tehnyt pilkulla erotetut arvot CSV-tiedosto. Ja nyt ei oikeastaan muuta tarvita, kun mennään takaisin tuonne työkalupuolelle CSV-tiedosto, valitse tiedosto. Täältä löytyy OPH, meriklusteri, aluepilottiformaatti ja mitä kaikkea siinä olikaan. Se on nyt ladattu tänne ja sitten tuodaan se vielä tuonne kuvioon. Siellä on jossain on virheistä tietoa, joka nyt johtuu ehkä siitä, että siellä oli joku summarivi, en muista enää. Mutta sen voi tarkistaa katsomalla nimet ja vertaamalla siihen taulukkoon. Se informaatio tulee tänne näkyviin. Tämä on se ryhmän muoto. Näitä voi olla sitten vaikka kuinka monta yhdessä CSV-tiedostossa. Ja seuraava osa olisikin sitten niin kuin muotoilla tätä kutsua niin, että se tulee, kutsu tulee niin kuin ymmärrettäväksi vastaajille. Puhutellaan. Täällä oikeastaan kaikki muu teksti voidaan korvata, paitsi tämä hakasuluissa oleva hyväksymislinkki. Ennen jälkeen sen olevat tekstit voi korvata omilla jutuilla, jotka tietysti kannattaa kirjoittaa jossain teksturissa ensin valmiiksi, sitten copy-pastata mukaan. Sitten kutsu on, ei ole muuta kuin kun pannaan vaan klikaten. Tässä tapauksessa mä oikeastaan en tee kutsua perille, vaan panen ruksin liitä käyttäjät suoraan, jolloin kutsua ei lähde, mutta käyttäjät tuotiin tänne järjestelmään niin kuin etukäteen. Tämä on siis mahdollisuus. Täällä on myöskin salasana näille uudelle käyttäjälle, joka on tuossa näkyvissä. Mutta näillä eväillä pitäisi päästä eteenpäin.